finaalin uiva. Valitettavasti emme ehtineet studioon, koska bussi hajosi kesken matkan. Siihen tuli joku sähkövika. Sähköviat ovat busseissa nykyään aika yleisiä. Pasen kännykkäkuvaus, kun tällä kertaa riittää. Hyvä yleisö. Nyt alkaa kotimainen lasten elokuva. Elokuvan nimi on Hauki puttaan puttous. Tämä saattaa olla ohjaaja Markku Alatalon viimeinen lasten elokuva. Liikaa toiveikkuutta kuulen. Täällä Oliver, hei. Jaha. Minulla on varma tieto, että ohjaaja ei ole lopettamassa elokuvien tekemistä. Okei. Se tekee aina elokuvaa niin kuin se olisi viimeinen. Vai niin? Okei, olen samaa mieltä. Nämä elokuvat taitavat siis jatkua. Viihtyisiä elokuvahetkiä. Viihtyisiä elokuvahetkiä myös minun puolestani. Mitä nää sisun hommat? Kävin kuvaamassa mannepappaa. Se antoi mulle nämä soittovehkeetkin. Kitara ja vahvistimi. Eikö se itse enää sitten soita? Sillä on nykyään hirveästi niitä korjaamohommia. Ei se ehdi enää keikoille. Miten se enää sitten soittaisi? Ja miten niin? Kun se antoi sulle kaikki soittovehkeet. Sille jäi vielä vaikka kuinka paljon keikkakamuja. Onko nuo vehkeet edes kunnossa? No varmaan on, kun mä kävin äskettäin kuvaamassa, kun Manne soitti niille. Haluatko nähdä sen videon? Mäpä kytken tämän kameran tuon telekkariin. Poika kävi pelkoita sankojen laita ja kaikki oli ihanasti lempalla. Koltti piti pystyssä harmaata aitaa ja siinä se isiltä terve vaan. Näystähällä nukkuu johtuu viiri, ikkuna katso, niin vaiti pakapaita. Katse oli aita, se porras kuulla ja ovi oli ihanasti lempalla. Manne, se on jotenkin niin elementtisä tuo soittamisen kanssa. Huomasitko nää yhden jutun tuossa lehdessä? En enää mitään huomannut. Hauki puttaan puttaus hakee juontoja. En minä oikein ole kiinnosti. Tässä lukee, että Oulun murto ja hallinta olisi eduksi. En mä sitä Oulun murretta ihan täydellisesti hallitte. Sä oot aina osoittanut, että osaat Oulun murteen täydellisesti. Pitää nukkua yö yli ja katsoa sitten. Huomio, huomio, täällä kuvaussihteeri. Ollaanpas tarkkana siellä. Suora lähetys. Hyvä yleisö, minä olen kuntoon. Ohjaaja sanoi, että minun häytyy olla tämä ohjelman juoni. Vaikka ei minä tämmöiseen hommaa koskaan mieloillut. Sitten se lupasi mulle vielä uudet tamppahousut. En kehannu enää tulukuttaa. Hyvät naiset ja herrat, nyt alkaa Hauki puttaan puttous. Ohjelma on suora ja tähän sai osallistua vain alle 12-vuotiaan. Kilpailun voittaja saa pokkaalirahaa ja kompiaisia. Ja ruvettu holovaamaan palkintojen kanssa. Tuo pokkaali oli melkein törsäys. Me Hauki puttaalaiset ollaan kotiseutu rakkaita. Kaikki täälläkin on muuttunut. Ei täälläkään saa enää maitua omasta lehmästä. Eikä naapuristakaan edes päälärillä. Saatiin isommalla pänikällä.
Onneksi Kimmikin joki on vielä omassa uomassa. Kävi se eilettään Möljältä tarkastamassa. Minun veli Sisu on lähtenyt hakkeen artista ja Onnikalla Oulusta. Se on sen verran sääkirimies. Misähän ne kilipaljat oikein vykää lehtiin? Eikä ne vaan ajanut taloppaan pahki. Vai onko ne ravviin lipsahtanut? Tänne on tullut kymmeniä esittelyvideoita. Kaikki melkein hylättyjä. Loppukilipailun päässä tai ei ollut monta. Haettiin hahaa mua puttoukseen. Kaiken maailman laulajia ja taikureita kyllä löytyi. Mutta kun piti olla hahamo siihen puttoukseen. Sitä ei tahtonut löytyä millään. Kilpailijoita ei näy vieläkään studiolla. Jos räpyä enää ottaa artisteja. Eikä ne vaan mennyt lemunaatille tai rössipotulle. Hyvät katsojat, mainoskatko. Jospa ne kilpailijat kohta tulee. Hyvä kuvasihteeri, kun video pyörimään. Pitäisi sitten laittaa näitä hylättyjä videoita pyörimään. Merrys joku toinen kioski. Eikö sitä tajuu veikkaulaa? Se on vain oma pyö. Hehaha, ei voi hernahtaa. Hehaha. Tämä on jo tehnyt tämän. Terve, minä olen Kunto. Minä olen vatsasta puhuja. Ai niin joo, ja tässä on Henry. Hän on papukaija. Hei vaan, mutta kyllä minä itsekin osaan puhua. Eli ei tarvitse auttaa. Olen Raakel Puuki ja minä myyn. Minulla on perukkikauppa. Esim. Tämmöinen, jos on joku ihmeen apinan häntä. Niin tämä on 10 euroa. Katsotaan sitten vielä muutama esittelyvideo. Panna joku vanha video pyörimään. Ja opera lauluja! Maailman mä avaran, jos mennä koisin valoittamaan. Uuden karhia sierra myynnissä. On pelit ja vehkeet. Joko pääremmi on vaihdettu ja vesipumppu. Siltä tuleekin ensimmäinen puhelu. Minäpäs katsoin ristalipallosta. Tänä kesänä näitä ihania otuksia on ollut todella paljon. Tänne on tullut kirjeitä. Jotkut väittävät, että ne pistävät. Jos ne pistää, laita siihen salva ja kylmä kärttä. Ampiainen tai Parma ei koskaan pistä turhaan. Parmat ja ampiaiset on hyvän tahtoisia. Jos räpyä enää ottaa artistia suorassa lähetyksessä. Okei, katsotaan sitten noita hylättyjä videoita. Älä pelkää sinä maan asukas. Mitä puhua täällä? Mitä puhua täällä? Yes, yes. Da-da. Ai suomi, kumma kieli. Uli uli. Esimerkiksi minä olen Ulla. Minä tulen Marsista. Minä olen Ulla Marsista. Minä olen mukana vaalea punainen pankkeri. Hän on hyvin hulmu. Hän on hyvin hulmu. Täällä kuvaussihteeri ei näe vieläkään kilpailijoita. Ettei vaan tuli skandaali. Mitähän tässä laittaisi pyörimään? Kilpailijoita ei näy vieläkään studiolla. Pitäisi laittaa näitä hylättyjä videoita pyörimään. Minä olen ammattilainen. Minä olen huippualan asiantuntija. Tällä henkilöllä on paha henkilökohtainen ongelma. Hän on täys narsisti. Ei narsissi, sehän on kukka. Hänen mielensä on pahasti jakautunut. Hän on siis melkein pöpi. Minä olen rauhanomainen, mutta tämä henkilö tarvitsee kovat otteet. Ja minä tiedän, mitkä ne otteet ovat.
Sisu soittaa. Ole hyvä ja vastaa. Sisu täällä, hei. Tuli ongelmia. Onnikan moottori yhtäkkiä sammu. Eikö sitä Onnikkaa saa sitten enää käyntiä? Tuli vissiin sähkövika. Ei lähde kuule millään käynti. Niinpä tietenkin. On menossa Mannen korjaa mulle. Ne kilpailijat jäi sinne Onnikkaa aivan raivon partaalle. Pidä ajan tasalla. Hyvät katsojat, Onnikka ei käynnisty. Mitähän me nyt tehtäis? Katsotaan sitten muutama esittelyvideo. Pakko vuosihteeri pyörimään. Kyllä talenttiäänestä löytyy, mutta ei mitään puttoukseen sopivaa. Minä olen Sisu ja minä olen koomikko. Tämä tapahtui Laihialla. Siellä on kaikki hyvin piheä. Hei, minä olen Lilli Puuki, Puukin perheen vanhin sisko. Ja minulla on aurinkolasikauppa, jossa myydään aurinkolasia. Esim. Nämä kaksi lasia maksaa 3 €. Hyvää päivää, olen Nikola, olen taikuri. Minä revin tämän kortin. Se kortti on ehenä tässä. Haukiputaan uutisista hyvää päivää. TV-ohjelmissa on tapahtunut rikos. Tuollainen 10 vuotta kuritusuoretta on ihan mahdollinen. Charlie Chaplin. Sisu täällä, terve. Tuli ongelmia. Manne ei oo paikalla. Manne on pannut korjaamon kiinni. Siellä on vissi joku soittokeikka tulossa. Sen pitää harjoitella. Olkaa itselläkin kohta haluttaa kahvia ja örkkyä. Kehtääkö kuvaussihteeri keittää? Minä en ole mikään kahvikeittäjä. Eikö nää tajua, minä olen kuvaussihteeri? No keitän sitä kahvia sitten tässä ootellessa. Ai haluatte jälki-ilmoittautua? No sopiihan se, mutta ehkä pitää järjestää ylimääräinen lasten talentti. Hyvät katsojat, minä olen Saaka. Minä olen huippukuuluttaja. Siis minä olen Saaka, ehkä maailman paras juontaja. Mikä on tämä tärkein ammatti? Se ensi viikon buffetti on peruttu ja sitä leirikoulua ei järjestetä ikinä! Ranskalaisia hattuja. Nuo suoraa Pariisista. Ja vartinainen, mitä minä myyn täällä, on tämä akkuporakone, joka on vain 20 € ja vähän käytetty. Ja kaupassa tämä maksaisi jopa 200 €. Tervetuloa seuraamaan minun kokkiohjelmaani. Ja minä olen Gabriella Mozzarella. Ja tämä on minun apulaiseni. Minä olen apulainen Tonna Donitsi. No en tiedä, toimiko tämä. Ei se varmaan ikinä toiminutkaan, mutta kannattaa ostaa ja ei palautusoikeutta. Täällä kuvaussihteeri. Mikä sun puhelimessa on, kun et vastaa? Sisu soittaa! Sisu täällä, hei. Oon menossa sinne Onnikalle kuitenkin. Ne kilpailijat reppii varmaan mut kappaleiksi.
Minä ehtiin niille jo kehua, että Manne tuntee onnikaan sähkölaitteessa paremmin kuin omat tamppahoususa. Pitää arpua niistä hylkykilpailusta joku sinne. Voi perse. Huomio, huomio. Täällä kuvaussihteeri. Minä tilaan taksin. Ja vaan hakkeen jonkun ihan summassa. Eiköhän ole mainoskatkon paikka. Tosi hieno. Ne me ensin. Siksi, koska mut kutsuttiin hakiputtaan puttaukseen. Sinä äänkiet kuitenkin väkisellään. Mitä pelihommaa? Ei sua ei kutsuttu ollenkaan. Mä käydään nimittäin paras. Kiireesti. Tämä tästä vielä puuttuu. Täällä kuvaussihteeri. Taisi tulla kaksi hylättyä kilpailijaa. Vaikka yhtä minä kyllä pyysin. Tervetuloa, Pari Siltunen. Tosi törkeitä, mut veettiin tänne kesken naamiaisjuhlien. En kerran vaihtaa vaatteita. Tämmönen pupupukku päällä. Mulla ei koskaan näin loukattu. Avaa, että pääsee armanpulla esiintyy. Kuulemma muut kilpailijat on onnikassa jumissa. Tosi loukkaamaa. Se on ihan varma asia. Meikäläinen tietää nämä jutut. Meikäläinen on maailmanluokan stara ja diiva. Sitä paitsi tämä estraadi on todella pieni. Meikäläistä on kutsuttu Las Vegasiinkin. Vai oliko se osakunnalle? Väliko sillä on? Tosi amatöörimäistä hommaa. Mut eniten mua ärsyttää tää armonpulleen hommaa. Otti muuten siskoni Anninkin mukaan. On se Annikin aika loukattu. Mä en saa sanaa suusta. Ja loukattu. Mä ois kututtu arman pullasta. Vaikka mä oon huippu. Mä tulin silti. Mä oon lahjakas. Mä oon tosi pettynyt. Mä tulin nostamaan ohjelman tasoa. Mä pääsin samaa taksilla kuin Pariski. Vielä etupenkillä. Paris istu takapenkillä. Kuskelle omalla penkillään. Siis tultiin samalla taksilla. Mä oon huippustara. Ja älykkö. Mä oon lahjakas. Kaikki te älyätte. Tosi iso kunnia ojentaa palkinto Paris Hiltuselle. Tässä on tämä palkintosi. Tämäkö se palkinto on? Voit laittaa tämän palkinnon vaikka piirungin päälle. Hirveän vähän rahaa. No okei, Anni, otat sä näin vähän sitä rahaa. Mä en tarvitse tällaisia hiluja. Tää rahamaura on hyvin loukkaava. Tämän raha ei liitä mihinkään. Pitäkää köyhät rahanne. Minä voin pitää pokkaalin. Pitäkää tukkinne. Tälle meikäläistä loukataan. Kun sanot, ettei ne esittelyvideot ollut mitään surkeitakaan. Täällä kuvaussihteeri. Vastaa puhelimeen. Mikä siellä oikein maksaa? Sisu täällä, hei. Se onnikka lähtikin käyntiin ilman korjausta. Nyt on kyllä parempi, että minä häivyn täältä. Alkaa olemaan katastrofiaineksia. Mulla alkaa pikkuhiljaa riittämään. Me ollaan nyt sinne tulossa. Saatteko te tänne tulla, mutta minua ei täällä ainakaan näy.
hyvin pettynyt. Pitäkää tukkinne. Mitä nää pyörit siinä? Pitäkää köyhät rahanne. Mitä se täällä pyörii? Herra, hyvä mies. Nouse ylös, niin päästään täyttämään ne paperit siihen puttoukseen. Näkkikö nää painajaiset? Miten oot niin kauhean märkä? Oot ihan niinku uinu. En oo tosiaankaan hakemassa mihinkään puttoukseen juontajaksi.